Yritys on lähtenyt liikkeelle intohimosta lähiruokaa kohtaan. On ihana tuoda maaseudun tuotteita lähelle ihmisiä hyvien liikenneyhteyksien varten. No meillähän on tässä siis lähiruokamyymälä, oma leipomo, viinitila, panimo, myymälä, kahvila, ravintola ja kaikki kotimaista tuotetta. No hommathan on mennyt hyvin eteenpäin. Tässä vaiheessa poika Juho on jo aika vahvasti hommissa mukana ja on ihana saada uutta polvea mukaan toimintaan. No en mä tiedä tarviiko hirveästi mitään muuttaa. Ehkä vähän modernisoidaan palveluita ja tehdään semmoista uudempaa nuoremmalle sukupolvelle tuotteita. Hyviä neuvoja paljon ja huonoja vielä enemmän, mutta usko omiin kykyihin ja omiin tuotteisiin ja ideaan on se, ehkä se vahvin neuvo. Me saadaan tosi paljon asiakaspalautetta ja tosi hyvää asiakaspalautetta, eli asiakkaat on ihania.